Tässä on Flatiron Steak ja se on mun lempileikku koko naudasta. Ja tää ei oo ihan mitä tahansa lihaa, vaan tää on ensimmäinen tälleen normaalille kansalle tuleva puhdasverinen wagyu-nauta. Ja tää tulee tuolta kaakonmaidon tilalta, eli erittäin hyvän näköistä lihaa sieltä tulee aina käytännössä. Mut tää on nyt niinku, tää on todella spesiaali. Grillataan tää tossa kamadossa ja sit sen kaveriksi tehdään vähän parsaa, porkkanaa ja sit vähän semmoista hollandaiskastiketta. Nyt mennään tekemään. Tästä päästään vauhtiin tämän lihan kanssa. Ja niin kuin näkyy, niin tuossa kaakonmaidon alla ei lue enää Wagyu X, vaan puhdas Wagyu. Ja tämä siis on tosiaan ensimmäinen semmoinen niin kuin kuluttajille asti tullut puhdasverinen Suomi Wagyu, joka on todella todella ihmeellistä, että tällaista niin kuin päästään maistamaan. Tämä tuli tosiaan kaakomaidon Akille silleen, että tämä on siis naaraspuoleinen nauta, joka ei vaan niinku tullut tiineeksi, niin sen takia tämä on pistetty lihoiksi, koska ei sitten niinku sen tyyliset naudat, niin ei niinku niiden asia on tuottaa tota joko jälkeläisiä tai sitten ne joutuu lihaksi. Ja tällä kertaa nyt niinku meidän onneksi, niin päästiin tällaista maistamaan. Eli tällaisia on tasan yksi kappale mun käsittääkseni mennyt niinku teuraaksi aikaisemmin, ja silloin se oli sellainen, että se meni jossain Kirkkonummella teuraaksi, ja siihen tosiaan ei niinku, se ei mennyt julkiseen jakoon ollenkaan. Mutta tää on erittäin hyvän näköistä lihaa, tuo oli tommonen kiva pikku marmori tossa myöskin ja kaikkea, niin aivan huikeeta kamaa. Laitetaan suolapippuri siihen ja sitten laitetaan tuo grilli kuumaksi. Sitten mennään tekemään tää hollandaiskastike. Ja tällä kertaa mä ajattelin, että tehdään tää niinku mahdollisimman helposti. Eli näin helposti tää voi tehdä ja mun mielestä tää niinku... Tämä tapa on ollut ihan huikea. Ja niin kuin näkyy, niin ei toi keltuaisten erottelu nyt mennyt niin järkyttävän hyvin. Aloitetaan siitä, että laitetaan 3 keltuaista, sitten tuommoinen vähän reilu ruokalusikallinen sitruunamehua, vähän pippuria ja sitten kaadetaan tuommoista sulatettua voita, joka on ihan vaan mikrossa sulatettu. Noin 150 grammaa voita tähän näin. Ja sitten vaan porataan tuolla tehosekottimella ne niin kuin hyvin yhteen. Eli kaadellaan kaikki tonne noin ja mä kaadoin noin ehkä tolleen niin kuin 4 erässä sinne. Ja sitten vaan niin kuin väännetään, niin kyllä siitä tulee hyvän näköistä. Ja se koostumus on kaikki kaikessa. Sitä koostumusta voi vähän niin kuin parannella sillä, että tosiaan laittaa vähän enemmän voita. Sitten otetaan parsaa, ja tämä parsa oli nyt niin kuin todella huonon niin kuin mallista ja huonon näköistä, jolloin niin kuin mä otin sieltä kaikki noin niin kuin huonot pois ja jätetään vaan noin hyvät tuohon jäljelle, joka niin kuin tuommoisesta parsasta, niin jos siitä jää 5,5 jäljelle, niin se on kyllä todella huonosti. Sitten tämmöistä niinku kivan näköistä porkkanaa, missä on varret vielä mukana, niin niitäkin, mutta et kuoritaan ne kuitenkin, ei ne nyt enää niin hyviä ole tässä kohtaa vuotta. Sitten ei mitään muuta kuin suoralle tulelle, vaan että tuommoinen niinku, ei mikään ihan niinku superhelveti tule, mutta et melkein. Ja sinne vaan niinku kaikki sitten sekaisin, heitetään noin niinku kasvikset tuonne reunoille ja liha tuohon keskelle. Ja sitten grillataan niinku rauhassa sitä silleen, että saadaan hyvä väri tuohon lihaan ja sitten myöskin porkkanat ja parsat saa niinku pikkusen lämpöä. Ja tää tosiaan, mä tykkään tästä leikkuusta kaikista eniten sen takia, että se on huikean makunen, se on todella pehmeä ja sit se tulee tälleen suoralla tulella niinku todella nopeasti. Eli se oli tässä niinku suoralla tulella 4,5 minuuttia, joka nyt ei ole kauhean pitkä aika. Hei, otetaan se pois. Laitetaan se tonne sisälle ja se saa ihan tuossa niinku laudalla vetäytyä semmonen 10 minuuttia noin suunnilleen, niin se lämpö niinku tasaantuu siinä tosi näppärästi. Sitten otetaan parsat pois ja jätetään porkkanat vielä ihan hetkeksi aikaa tonne kanne alle, että ne saa pikkasen enemmän sitä lämpöä ja sitten mennään katsomaan, että minkälaista tää liha on. Ja sehän näyttää ihan huikealta. Kypsyys onnistui niinku todella nätisti, eli mä hain semmoista niinku ehkä 5-7 siihen väliin ja niin kuin mä kohta sanoinkin, niin se on se niin kuin sanotaan, että tällä kertaa onnistui niin kuin kypsyys oikeastaan kaikessa aivan huikeen hyvin. Sitten otetaan tietenkin hienoa kuvaa vielä tästä näin, eli tässä tämä nyt on siis puhdasta suomalaista wagyu-nautaa, aivan niin kuin käsittämättömän hyvän näköistä lihaa. Heitetään porkkanat, parsat tonne ja sitten se hollandaiskastike vielä tuohon parsojen päälle. Niin saadaan siitä niinku semmoinen nätti lauta sitten kasaan. Eli tämä hollandaise oli nyt niinku maailman helpoiten tehty. Siinä meni ehkä noin 3 minuuttia, kun sen teki.
ja näyttää törky hyvältä. Tähän väliin kokeillaan jotain täysin uutta, eli jos te tarvitte teidän yritykselle videoiden tekijää, niin ottakaa muuhun yhteyttä. No niin, nyt päästään maistamaan ja aloitetaan täältä niin kuin veikkaisin, että melkein parhaimmasta, mitä tässä laudalla on. Eli tässä on parsaa ja hollandaise kastiket, semmoinen niin kuin pikainen versio hollandaisesta. Ei tehty reduktio, ei tehty mitään semmoisia niin kuin fancyä juttuja, vaan ihan niin kuin sitruunamehua ja sitten tehtiin siitä. Tuikea parsa. Siis todella niin kuin kypsyys onnistui ihan täydellisesti, joka on mulle aika harvinaista. Niissä menee yleensä niin kuin joku pieleen, ne jää joko liian rapsakaksi tai sitten niistä tulee semmosia vähän löllöjä. Niin kuin tämmönen just täydellisen kypsynen, niin se on mulle harvinaista. Kiva, että onnistui. Sitten maistetaan vielä tätä porkkanaa. Mä pidän teitä vielä vähän niin kuin jännityksessä tässä näin. Testataan. Nyt on pakko sanoa, että kypsyys onnistui näissä kaikissa. Tässä lihassakin on todella hyvä kypsyys. Eli haettiin semmoista jotain niin kuin 5-7 väliä. Ja tämä on varmaan 5-6. Niin kuin, en mitannut ollenkaan, mutta todella hyvä kypsyys tässäkin. Ja tämä on mun lempparilihaa juuri siitä syystä, että tämä tulee ihan suorella tulella tosi nopeasti. Se ei kauhean monta minuuttia nyt siinä niin kuin grillissä ollut. Ja ihan huikeen pehmeä marmoroitunut liha, sit kun se on hyvää. Ja tässä nyt mun ensimmäinen suupalanen puhtaasta vägylihasta, mitä on tuotettu Suomesta. Tämä on ihan käsittämätöntä, että tällaista pääsee maistamaan. Tästä muuten kaikki kiitos kuuluu tasan teille katsojille, että tällaista pääsee testaamaan. Nyt kokeillaan. Tähän oli, kuten sanottu, niin semmoinen niin kuin naaraspuoleinen nauta, joka on tullut tiineeksi. Ja tämä on saanut pikkasen eri ruokaa kuin semmoista ihan tuotantoon menevät suoraan. Ja se tarkoittaa, että on todella vahvasti nurmiruokittu ja se kyllä niin kuin maistuu. Tässä on semmoinen niin kuin todella stydi lihanmaku ja todella hyvä marmorikin. Tämä on niin kuin rasvainen ja oikein semmoinen mehukas. Voi vitsit sentään. Vaikea tästä on muuta sanoa kuin, että ihan huikeata lihaa, huikea setti kokonaisuudessaan tykkää tällaisista tehdä. Kiitoksia Akille, että on tällaisen lihan tehnyt. Ja kiitoksia myöskin Renelle, joka tän on leikannut niin ihan älytöntä lihaa. Että ei tämä nyt niinku millään tapaa, tai siis millään, mutta et ei, tää niinku, ei tästä maista, että se on niinku täysverinen vägy sinänsä. Se on kuitenkin siitä niinku ruuasta kiinni, että mitä se syö, niin se niinku merkkaa siihen makuun melkein kaikista eniten. Mutta todella hyvä liha. Ehkä yksi parhaimpia niinku suomalaisia flatironeita, mitä on syönyt. Mutta nyt te pistätte tämän kanavan tilaukseen. Koska tällaisia ei pääse tekemään ilman, että mulla on järjetön määrä tilaajia niin kuin jo nyt on. Mä oon teistä kaikista todella kiitollinen. Ja hei, tykätkää tästä videosta. Tää oli huikea setti. Ja nyt ei mitään muuta kuin me nähdään seuraavalla videolla.